Whirlpool. Menit. Ja oliko se sun hurmuri siellä? Mä yritin soittaa sulle koko illan, että mä tuun puolen yön aikaan. Mutta sun puhelimessa oli varattu koko ajan. Ja kato nyt, miten myöhään mulla sen takia meni! Liity suureen suomalaiseen kirjakerhoon. Saat 6 kirjaa. 0 markalla. Aki ei yhtään pidä siitä, että lainaan hänen paitojaan. Mutta nyt hänen on vaikea kieltäytyä. Enhän minä muuta nykyään päälleni laitakaan. Hän on vakuuttunut, että ne näyttävät ihan kuluneilta, kun hän saa ne takaisin. On yksi tehokas keino estää valkoista muuttumasta harmaaksi. Uusi Ariel Essential poistaa tehokkaammin likakerroksen yhä uudelleen ja vaatteesi saavat lisää elinaikaa. Saatanpa pitää näitä jatkossakin. Ariel on nyt Ariel Essential. Kauan eläköön vaatteet. Nokian uusi omaksi ohjelmoitava 330 ja Soneran uuden liittymän haltijalle 300 markkaa puheaikaa. Mikään kokemasi, näkemäsi, kuvittelemasi ei voi valmentaa sinua. Vertical Limit. Suuret ja mahtavat dinosaurukset ovat täällä. Täällä on myös McDonald'sin uutuushampurilainen, todella tuhtia, herkullinen, iso dino. Tule maistamaan 2000-luvun jättiläistä McDonald'sissa. Ja se Seiska tekee sika hyvän tarjouksen juuri sinulle. Shhh. Whirlpool.